No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä oon Pottus ja pelaan tällä kertaa vähän lisää Son of Mordoria. Ja täällä on viimeksi me tapettais tuotti sen rakennus, se iso patsas, ja sitten me tapettiin yksi War Chiefi. Ja tällä kertaa suunnitelmissa on mennä tohon tämmönen Black Hand tehtävään. Ottakin tosta vähän Inteliä myös, mutta War Chiefien suhteen. Siellä on tää noin yksi War Chief, mitä ei ole nähty ollenkaan. Siinä on Shaka Shield Master. Shakapa Killing Defenders. Elikkä tää on noista jäpistä, jota me ei voi tappaa vielä, on se viimeinen War Chief. Elikkä me voidaan tappaa yksi War Chief ja yhtä ei voi tappaa. Aha, mistäs vittu tuo epätuli? En mä säädy koko jätkä, mä vaan pomppas sille. Aha, moro. Ei tässä mitään, moro vaan sullekin. Otapa vähän stunnia naamaa. Kuuluu. Ja niin kyllä mitä tää epäilta on hirveä parkour pro ja saa jotain super movement speedia aina kun tää noin hyppää tolleen jonkun yli. Huiii! Vois melkein ottaa healthia tossa, koska mulla on aika vähän healthia. Eikö se ole jossain tässä? Siinähän se. Tää näyttää jollekin mangolle, tai jollekin syöpäiselle kasville. Syöpäiselle tai noin jollekin. Tuolla on jonkunnäköinen quest-homma tai joku muu vastaava. Et se voi näillä niinku yritäkään. Meikä jos on jotain kauas sieltä alkuperäisestä paikasta, missä mun pitäisi olla. Älyisin justiinsa. Oi siit ranger! Ja vitut nää. Terve! Interrogation! Noniin. Musko Gannibal. Selvä. Zunda Pahidar, mistä on tätä tutulla? No en tiedä, se on kuitenkin tässä aika lähellä. Sit saa Intelliä heti vierestä myös. Thank you, Ranger. Antako sitä Intelliä hei? Jäpä! Se jos karkuva jonnekin helvetti, okei. Ei tässä oo ketään enää lähellä, kukaan ei yritä tappaa meitä hei. Mitä sä teet? No niin, vihdoinkin, perkele. Mikä? Kuka luke the advisor? No niin, sinä on hienonäköinen jäbä. Aha, mä eikä jo suoraan sen väestä jäbäin, se vaan lenti menemään, vitu hyvä. Tano, en mä enempää tarvi tietääkään noista mölleistä, ei mua kiinnosta interrogation tai ketään. Mennään vaan suoraan tonne, mikäköhän tuo Black Leader vai mikä kuesti onkaan, mennään sinne suoraan ja ihmetellään, mitä me joudutaan tekemään siellä. Se tulee varmaan joku erittäin paha bossi, ainakin paha verrattuna näihin nykyisiin bosseihin, mitä on tullut. Ne on ollut suhteellisen helppoja, nuo nykyiset bossit, mutta tää voi olla ihan haastava. Riippuu totta kai, onko tää minkälainen bossi, et en mä tiedä, kun en mä tää pelannut, et kokeillaan nyt kuitenkin. The Garthrow has fallen and the Black Captain has answered your challenge. Niitä on kolme ilmeisesti, eli tuo kuvan mukaan. Mä sit tiedän, onko niitä enemmän, mutta kolme se on ainakin näyttäisi oleva. Hold, brother. Enemmän tän nuo kaikki epäätä paljon pidemmän näköisiä kuin tuo. The Black Hand is gone. One of his minions. He was sent here to hunt us down. No no shit! Mitä sä oikein niinku ootit, jos me tuhotaan niitten... Get your people out of Mordor tonight, or you'll all be dead by dawn. Niin, en pistä miekka muuten, sillä tää on miekka tuppi, mutta siellä on miekka. Eiku hetkone, sehän on tänne nuolituppi enemmänkin. Eren. It's time. Goodbye, my friend. Noniin, kaikki mut lähtevät se meikä poika. Vitun hyvä. Eikö on tuo miekka tuppi? Missä sinun miekkas on vitu? Eikö onko tuo? Kyllä se näyttää ihan miekka tuppi, mutta ei se varmaan ole. Se on varmaan joku Dillardon tuppi sitten tolle naikkaselle. No niin, mikäs täällä on? Täällä on joku... Siinähän tää on tää noin niitä black miehiä. Oho, sillä on hienon näköinen ase. Mitä se on ihan ihminen? So the local war chiefs did nothing to prevent this sacrilege? Okei, sehän ehkä on. Mitä vittu ratbagi? Ai, no ennen kuin sä pystyt tappamaan, koska ratbagi. Fortunately, you are still alive. Näet on kauaa.
of this grave walker. Ei toi. The head yourself. Moro. Me tuli tää noin tappamaan. Ne elää helvetissä. Where was your bravery when we bled your wife and gutted your son? Ja miten mä tuli tappaa sut? No, ota kuva, kun tapaatte minut. Oi, pörkele! Sieltä tulikin aika äkänen mies. Ah, noin! This might be interesting. This might get interesting, se on enemmänkin näin. Oi, saatana. Ei, vittu, väärä epä. Okei, toi epä ei olekaan ehkä ihan niin helppo tappa, kun minä olisin oottanut. Okei, se pystyy ainakin stunnaamaan. Se on aina hyvä homma. Tästä pystyy estämään myös. Se kyllä on hirveästi, että mitään osuu vaan meikä istuista. Millähän pitää olla oikein tapaa? No onnea sen kanssa. Terve! Haastaa pitää ilmeisesti tappaa. Mitä vittu kun miekka jää kiinni siihen? Okei, sitä on siis pitää tappaa nuilla. Oi perkele! Elää sinne mene, mitä vittua? Väärä ukko! Oi saatana! Oi saatana! Ai saatana! Oli kyllä kunnon kombo noilla vihuilla. Oi vittu, tuo on kyllä kovaa ukko. Voi herra jumala, tämä ei saata mennä hyvin. Otahan siitä vähän uudelleen. Itse asiassa kyllä. Oi paska! Väärä ukko. En mä nyt suhun kuole, hei. Sun kaveri jos karkuu. Oi vittu. Sano strike kill! Tuota nyt toimia. Mitä vittua? Et sä tuin voi tehdä? Oh! Tämä alkaa olla vaikka kuumottava tilanne. Sen verran on pakko sannaa. Tomukkaat, ei vittu, väärä ukko! Okei, tuo ei toimi. Tuo toimii. Noniin, aah, vielä kerran, noin! Tuo tekee aina saman virheen. Your time is not now, no perhana. Nyt kattaa meidän väistä, musta tuntuu. Ei vittu! Yes, oikea ukko, hyvä! The Hammer! Tuo epänimi on oikeesti The Hammer, vittu sillä on hyvä nimi kyllä. Tappako se kaikki omas taas? Vittu mikä ukko. Ai. Okei, siellä on mitään osumaa noista. Vitu hyvä. Aivan helvetin hyvä. Kyllä. Terve. Jumalauta, tuohon pitää tähän monta kertaa tuo isku. Kato, se löi omaa, mutta ei se ihan lyönyt käy. Noni. Oi! Vielä pari kertaa teen tuon, niin sitten toi about finished. Tuli Y, noin. Hyvä. Ihan kohta poliisi kuolee. Montako hänet oikein pitää tappaa? Vittu, ois tappanut omas kokoon. Voi vittu, mikä jätkä. Hetkä, sä ottaa asumaan nuista! Ai vittu! Ai vittu! Ai vittu! Se oikeesti ottaa asumaan näistä. Vittu, mikä ukko. Finish! Finish! Terve! How does your vengeance taste, Talion? Is not
the darkness sweet. Maistu ihan vittu hyvällä. Vittu hava. Mitä vittu, sehän vuotaa, että ihme paskaa. No en tiedä mitä paskaa se vuotaa, mutta se ainakin kuoli sen minä tiihyt. Tuntuu varmaan aika höpölle tuo. Se kuuli ensimmäinen Black Hand, tai se ensimmäinen minioni. Black Handin minioni. No mutta terve. You acted too hastily. There's much we could have learned. He slaughtered my entire family before my very eyes. What would you have done? Do you speak with the living? Or only with the dead? Vähän ehkä molempien kanssa. Kuka vittu sinä oot? My name is Lothario. From the sea of Nurnen. Kuka vittu sä oikein oot? My mother said you would be here. And here you are. Well, Lothario from the sea of Nurnen. You should have stayed where you were. There's nothing here but death. Lady Marwyn, Queen of the Shore, wishes an audience with you. Queen of the Shore, yeah. She has seen visions of your misfortune. A queen who sees visions. Visions of the return of the great Celebrimbor. Celebrimbro? Eikö se ole joku ase, vai mikä hälyttä se on? Eikö me olla joku Celebrimbrombrombro? Vai onko se Smithi? That is all I know. Se tarjoaa meille tuo naista. He wants to I must gather provisions. The return to Nurnen is long and treacherous. My camp is close by. It will be my honor to escort you. Mistä on tämmönen ihan vitu awkward olon sit syöis? Tämmönen ihme lemmin musiikki soi tässä taustalla, et kattelevat molemmat toisiaan, mut sitten tää jäpä on silleen, että my wife and shit like niggers. The Black Captain success! Vittu hyvä. You defeated the Hammer of Sauron. The Black Hand and the Tower remain. No shit, mä kyllä tiedän. Team Messenger available now. No joo, voihan me tehdä tuonne Messenger-tehtävä. Ei tässä nyt mitään ihmeempiä haittaako sitä varmaan on. Mikähän pitäisi oikein? Kuoliko se joku mölli? Tää noin, missä pitäis mä pääsen ylös täältä? Hei. Mä haluan pois täältä! No tuotahan mä päästä kun kertaan vaan. Harvoisen simppeliä. Jos sä oot se kämppi on lähellä, niin sit se on parempi olla tässä lähellä, eikä missä 10 kilometrin päästä, kun ne yleisesti ottaen on. Herra jumala, toke! Mini! Terve! Mua ei oo ikinä näkynytkään täällä. Eikä tule enää koskaan mun näkyväänkään. Mä häviän tästä maailmasta, otan sinne nopeasti healthia. Noin, hävitä helvettiin täällä. Toi nyt ei oo tosiaankaan kovinkaan lähellä musta toi sun kämppi. Jos sä nyt sanot, että se on lähellä, niin se pitäis oikeesti olla lähellä. Eikä niinku tolleen noin 10 kilometrin päässä jossain toisella puolella mappia. Vitun valehtelevat naiset oikeesti. Ei tee mitään mun tonne, niin vaan valehtelee. Huijaa, koijaa, puijaa, ihan niinku urakalle meikä poikaa. No, mut meikä olisi tyhmä, että meikä lähtee sen perään, että on noin. Hyvä homma. Mutta noin, mä en kyllä oottanut joku random naakka vaan ilmestyy tänne. Siinä se tehtävä onkin. Toon mukaan päästään helvettiin täältä jonnekin. New region. Starting this mission will take your new area. You can return the old at any time from the map. Ooh, nice. Mitä vei mut uuteen paikkaan? Mahtavaa! Prepare to accommodate the... Boom. Kyllä, juuri näin tähän. Nyt tässä herkä juo vähän jäätä. The smell of fresh meat always attracts the scavengers. And they tend to travel in packs. You should leave now. Queen will be pleased to see you. Mikä tuo musiikki on oikeasti aina? Miksi tuolla naisella on tommonen ihme vitu persehörsylä tuossa, ettei sen pylly enää? Ei pidä olla mitään persehörsylä, oikeasti siis talvellakin naiset, teillä ei pidä olla mitään pitkiä takkeja sen takia, että teidän persuus näkyis. Eli pitkät takit poikkeis, lyhyet takit on hyviä. We are here. Perse esillä, eikö hetkinen, mitä? What? Oho, onpas tämä vähän enemmän niinku selviytyneen näköinen paikka, ainakin toiseksi. On tuo kuitenkin aika ränsistyneen näköinen silti, ettei toi näytä millekään linnoitukselle. Ja oli mut aika nopea kävelymatka, tää noin. Meni noin sekunti.
niin, siinä on hyvät portit. Ei edes mene lukkoon tai mitään. Tulee vaan niinku aukaisee vaan kiinni, niinku aukaisee vaan ton portin. Tervetuloa sisään. Tänne mahtuu kaikki örkit, ripulit, dilledongit ja kaikki mahdolliset. Tulkaa vaan. No ootpas sinä... Aika tuoreen näköinen oli jo. Eihän meidän pitänyt pystyä lähteä pois sieltä Black Gateilta. Mitä sä oot palauttavan näköinen muija? Tuo pitäis tappaa. Not for you, Talion. The hour grows late. Vittu mitä pelottavan näköinen muija. Pääs muumia oikeastaankin. Kattokaa nyt sitä! A great power can be awakened to prevent it. Is that why I'm here? Breach jumalauta. Into Morgoth's scar. Take the elven craftwork from the ghouls and find the dwarf. Kattokaa nyt sitä, mikä vitu muumio sinä olet? Aivan perkeleen pelottavan näköinen muija. Vittu kun tuomaan tulis vastaan jossain. Onko tuo meidän staffi vai mitä helvettiin? What is your mother's affliction? No one knows. She worsened after her travels. Is it not medicine? There was, but our camp was overrun. No yllätys, että tulee questista etteä ne jostain. Mutta nyt ollaan kuitenkin uudessa paikassa, hei. Täällä on varmaan ihan yleisesti eläviä ihmisiä. Mutta mä en kyllä ottaa, tähän tulisi joku uusi regioni vielä kaupan päälle. Mä olen, tuo peli olisi ollut tuolla samalla regionilla koko ajan. Mikä olisi kyllä siellä aika tylsää ajatella, että 10 tehtävä, okei, 9 tehtävä vielä samalla alueella. Se on aika perkeleesti. 20 tehtävää, 20 päätehtävä samalla alueella. Ja toi ei mikään maailman isoja ollut tuo kartta-alue vielä. Olisi kyllä, no ei se maailman isoja ollut. Olisi ihan suhtalaisen iso, mutta ei se maailman isoja ollut. Katsotaan vähän, mikä on tää uusi paikka. Siinähän tää noin... Ei, mitä vittu, tälläkin urukkeja. Oletko vittu tosis? Tässä on se joku torni jossain vittu. No moro minua, ei pahemmin, mitä? Jaa, se vaan niinku kasvu se torni siihen. No mikä siinä? Forge! Tai sitten reforge! Noin! Jahas. Tämä on tää noin aivan uusi paikka sitten. Mutta noin... No, kuullahan tämä. No joo, mutta tähän sille, että mä lopetan tämän videon tähän, kun pääsin tänne uuteen paikkaan. Tämä on toimikaa tykkää tässä videossa. Muistakaa kommentit, tykkää ja supporta mun kanavalle, sitten mitä semmoista vielä tehnyt. Eli joo, nähdäänpä seuraavassa videossa. Eli se on moro.